Jyväskylässä sattui aamulla uhkaava vaaratilanne, kun 2 miljoonaa litraa vettä sisältänyt vesitorni romahti. Onnettomuuden syytä ei vielä tiedetä. Kangasvuoren vesitorni oli vastikään kuntotarkastettu. Karmea rytinä ja vedenpaisumus herätti Jyväskylän Kangasvuoren alueen asukkaat aamukuudelta. Hetkeä myöhemmin herätettiin myös alueen vesihuollosta vastaava johtaja. No eihän tämä hyvältä näytä. Vesisääli on tullut alas ja runko enää on pystyssä. Enimmillään 7000 asukasta oli hetken aikaa ilman vettä. Vesihuolto saatiin kuitenkin pelaamaan jo aamupäivän aikana. Kangasvuoren vesitorni valmistui vuonna 1975. Aivan samanlaisia lienee Suomessa tämän jälkeen enää 3. Vastaavan tyyppisiä ja ikäisiä löytyy kuitenkin vielä 10. Nyt romahtaneesta tornista valmistui kuntokartoitus vasta aivan muutama päivä sitten. Ja siinä se kunto todettiin, että ihan ok, paitsi että siellä kattoa pitäisi korjata ja sitten tehdä tämmöistä runkotutkimusta. Sanoin kuvaamattoman ihmeellinen asia, että tuommoinen massiivinen rakennelma sortuu. Eli ilmeisesti siinä on sitten lujuuslaskelmat pettänyt pahasti tai ajan hammas syönyt. Viranomaiset sen enempää kuin betonirakentamisen asiantuntijatkaan eivät vielä tänään halunneet ottaa kantaa, minkälaisiin toimenpiteisiin Suomen muiden samanikäisten säiliöiden osalta nyt ryhdytään. Betonielementti tornin pitäisi kuitenkin kestää 80 vuotta. Suomessahan on onnettomuustutkintakeskus. Jos osoittautuu, että tässä tilanteessa oli suuronnettomuuden vaaratilanne, niin hehän ryhtyvät sitä tutkimaan ja sitten me jäämme odottamassa tutkimusta, jolloin saamme tietoa siitä, että mikä oli syynä tähän romahdukseen.